Ottakaa tänne kaljat sillä aikaa. Noniin, pistä nyt se iso. Mä pidän niitä meistä lyömään johonkin toi. Iso paukku. Lähde pataa nyt! Pam! Onko iso? Tää niin iso paros ottaa varometri etäisyyttä ainakin 100 metriä! Kaikki liikkuu. 100 metri palo! Paska se varmaan on. Mihin se ampuu? Mihin se ampuu? Mitä vittua? Mihin vittu se ampuu? Mä mihin vittu sä ammuitte? Mihin vittu sä ammuitte? Mä kuulin kun musta tää korva vieressä räjähti. Mä kuulin kun mun korva vieressä räjähti. Kuuliks sä Palmo? Kuuliks sä räjähtikö sun päässä?